Niin, joulukalenterin luukku 4. Ja aivan loistava suunnitelma, että välissä jotain ruokahaasteita ja glögin juontia. Niin hyvin valmistauduin tähän hommaan, että kun näin, että mulla on glögipullo tuolla tai glögipurkki tuolla kaapissa, että niin siitä teen haasteen. Ja sitten huomasin, että tämähän oli vajaa tämä purkki, koska ajatuksena tosiaan on litra glögiä aikaa vastaan, että kuinka nopeasti saa ne alas. Minä nyt täytin tämän sitten vedellä tämän vajaan purkin, että mä oon nyt vähän niinku laimennettua glögiä. Ajatushan tässä on nyt se tärkein. Tähän asti on tämmöisiä hyvinvointivideoita tehnyt ja tälleen näin, että mä nyt ei mene mihinkään hyvinvoinnin suosituksiin tai tälleen näin, että kumminkin glögissä sokeria ja tuommoista eihän tuommoista niinku äkkiä hotkiminen koskaan on niinku hyväksi. Tämä on nyt tämmönen haaste. Vähän niinku pelikisailun muoto, mitä jouluna harrastetaan ja sitten aiheeseen liittyvää, eli glögiä. Tämä voi tehdä myös vedellä, joka on vähän niinku terveellisempi vaihtoehto, koska siinä ei ole sitten sokeria niin paljon. Eikä mulla jotakin vielä sanomaan. Ruvetaanpa kaatelemaan. Sehän meni aika tasaan. Mitenhän mä nyt se, mulla editointitaidot pitäisi niin hyvät olla, että mulla pitäisi se kello saada nyt siihen onkin kellotettua. Mistähän mä nyt sen kelloajan otan? Pitäisi saada siihen juoksemaan siihen kuvan ruutuun se kelloajan. Ja siis en oo tämmöisiä mitään nopeus. Joo, mä ruokahaasten videoita kyllä katon, mutta en oo mitään tämmöistä, että nopeutta jotakin juoisi tai söisi, niin semmoista en oo koskaan yrittänyt tehdä, että niin en tiedä yhtään mitä tästä tulee, mutta on vaan one shot, koska mutta tästä lähtee. Aika. Nui. Nyt ei mitään vertauskuvaa tai tälle. Oliko se nopea vai ei? Voi ottaa testiä ja käyttäkää tosiaan vaikka sitä vettä sitten juomaan, niin on vähän terveellisempi vaihtoehto.